Moikka ja tervetuloa Kauneustupen kanavalle. Mä oon meikkifriikki Melina ja mä ajattelin tänään näyttää muutaman vinkin siihen, että miten sä saat ripsitupsut helposti kiinnitettyä meikkiin. Se on semmonen, mitä melkein ehkä 95% asiakkaista aina sanoo mulle, kun mä kysyn, että laitetaanko ripsitupsuja meikkiin, niin ne sanoo, että voi että joo, laitetaan vaan, että kun mä en osaa niitä itse laittaa, kun se tuntuu niin tosi vaikealta. Niin mä ajattelin nyt näyttää muutama semmoisen vinkin siihen, että miten se onnistuu helpommin siinä kotikäytössä ja siinä meikissä, minkä sä teet siellä kotona. Mä aloitan sillä, että mä laitan ripsiväriä mun ripsiin. Tähän mä oon laittanut ja tähän mä en oo laittanut. Niin mä käytän ripsiväriä siellä. Ei oo väliä, mitä ripsaria sä käytät. Mulla nyt on Maybellinein tai joku tämmönen False Lashes Volume Express. Ripsari, tää on tosi hyvä. Ja sit mä vaan taivutan ripset. Että saadaan sinne se kaartuvuus ja sit saadaan se myös niinku näyttämään luonnollisemmalta sitten, kun laitetaan sinne ne ripset. Niin mä ensin taivutan ne ripset. Ja sähän voit sen taivuttaa monesta eri kohtaa, jos sä haluat. Ja sitten lisätään ripsiväriä. Mä tykkään käyttää näitä Ardelli-ripsiä. Nää on tosi tosi hyviä. Mä käytän tämmösiä, jotka on pikkasen tuuheempia kuin tavalliset ripsitupsut, koska näistä tulee paljon näyttävämpi jälki. Ja mä tykkään käyttää 3 eri pituutta. Tää on short black ja sitten mä käytän mediumia ja sitten mä käytän longia, että saadaan sinne semmoista niinku luonnollista vaihtelevuutta. Sitten mä käytän myös duo-liimaa. Sä voit käyttää tämmöistä liimaa, mikä muuttuu mustaksi. Tai sitten ihan tavallista tätä valkoista liimaa, joka muuttuu sitten kirkkaaksi kuivutessa. Mutta mä oon tykännyt käyttää tätä mustaa, varsinkin jos mä käytän semmoisia kokonaisia ripsiä. Ja sit laitetaan sinne eyelineri, koska se häivyttyy sinne paremmin sinne joukkoon. Kun sitten taas tää on ehkä vähän parempi nyt tässä tilanteessa, kun mulla ei ole siellä semmoista kunnon rajausta. Vaan mulla on semmoinen hempeä utunen rajaus siellä. Niin mä käytän nyt sitten tätä tavallista duoliimaa. Ja se, mikä nyt kaikista tärkeintä on tässä, kun sä otat niitä ripsiä sieltä sun alustasta, on se, että sulla on pinsetit. Ja ne on oikein päin. Se asento siinä pinsetissä on se kaikista tärkein juttu. Eli sä otat sen, niin kuin sen ripsen irti vähän niin kuin sieltä alakulmasta. Ja pidä sitä pinsettiä kanssa silleen, että se on niin kuin, tälleen niin kuin suorasti lappeellaan siellä. Tai tää osa on niin kuin lappeellaan, mutta se tulee suoraan tuolta alta. Sitten otat sen tuolta kiinni. Ihan tuolta niin juuresta, kun sä sen saat, ja sitten vedät sen alas sieltä, ja sä tarttuu nyt kiinni siihen pinsettiin. Sen jälkeen mä yleensä laitan sen tähän niin kuin kämmen puolelle ton mun liiman. Mä käyn sen siellä kastamassa, ja ihan semmoinen pieni määrä riittää siihen. Ja sitten kun mulla on se tässä pinsetissä se ripsi, niin sitten mä tuon sen siinä samassa asennossa, mistä mä otin sen pois. Että se on tässä tosiaan tässä pinsetissä samalla tavalla kuin mitä sä oot ottanut sen tuolta sun tarjottimesta, niin sä tuot sen myös tänne sun ripsiin. Ja tuot sen tänne, ihan tänne juureen ja päästät irti. Ja tää on nyt shortti, eli tää on nyt lyhyt. Ja sen mä sinne asetan nyt sitten tänne niinku alkupuolelle, koska se on lyhkäsempi. Nyt se nätisti uppoo sinne joukkoon, että se ei sieltä paljon edes erotukaan. Mä katon koko ajan tonne viewfinderiin, että mä niinku näen, että missä kohtaa se niinku menee. No tiedä, se on tosi järsyttävää, sori. Mä aloitan nyt näistä pitkistä. Täällä on tätä longia mulla myös mukana. Niin mä laitan ne pitkät tänne ulkonurkkaan, sit mä laitan mediumia ja sit mä laitan shorttia tonne sisänurkkaan päin. Ja ihan vaan silleen kevyesti laitat ne sinne ja sit vähän asettelet sitä sen jälkeen, kun sä oot sinne päästänyt sen sinne ripsijuureen. Ja vieläkin sit, kun se on märkä se liima, niin se saattaa vähän siellä liikkua. Mutta se, mitä niinku on hyvä huomioida, on se, että sit kun sulla riippuu niistä sun omien ripsien pituudesta, niin sun ei välttämättä tarvitse sitä longia siellä käyttää siellä ulkonurkassa, vaan se saattaa riittää se mediumikin. Mutta mulla nyt on aika pitkät omat ripset, niin sen takia mä tykkään käyttää siellä sitä longia tuolla ulkonurkassa. Nyt mulla on 4 kappaletta tuommoista tupsua tuolla sitä longia, ja nyt mä laitan sinne sitä mediumia. Nyt te huomaatte, että se ei mennyt sinne ihan linjaan, niin mä otan siitä kiinni, koska se on vielä märkkää se liima, niin mä voin sitä siitä ottaa kiinni ja sitten mä voin vielä sitä parannella sitä kulmaa siellä, että missä se on. Noin. Nyt te huomaatte sen eron, että kun tänne on laitettu muutama tupsu ulkonurkkaa ja sitten muutama tupsu sitä mediumia tuohon keskelle, niin se näyttää jo ihan erilaiselta kuin tämä silmä, missä sitä ei ole sitä ripsitupsua. Mä laitan sinne vielä muutaman shortin sinne sisänurkkaan, niin te näette sitten, että millainen se koko rivistö on.
Mä vähän niin kuin nostan niitä tämän pinsettien avulla, mä vähän niin kuin haron niitä ripsiä sinne joukkoon ja katon, että miten ne sinne asettuu. Ja katon, että tarviiko vielä jonnekin liimata joku ekstra. Ja nyt mä huomaan, että kun mä oon sitä vähän haronnut, että tänne tulee vähän tämmöistä koloa, niin mä laitan tänne vielä yhdet mediumit tänne näihin koloihin. Mä en tiedä, näkyykö se nyt sinne kameraan, mutta tässä on nyt 20 kolua, niin mä laitan sinne pari mediumia sinne joukkoon vielä. Nyt te näette, että miten se eroaa siitä toisesta silmästä, missä ei ole niitä ripsitupsuja. Ja, eli täällä on nyt 3 eri pituutta ja nyt te näette, kuinka se kauniisti kaartaa sinne ylöspäin. Ja sitten tämä toinen ei aukene yhtä samalla tavalla, että se ei tee sinne sitä samaa efektiä kuin se, että nyt kun siellä on niitä ripsitupsuja. Nyt mä annan sen liiman kuivuus siellä kunnolla ja sitten mä otan noi taivuttimet ja sitten taivutan niitä hiukan ja laitan ripsiväri päälle, niin sitten saadaan se sinne nätisti asettumaan. Ja, nyt mä oon laittanut ne molemmat ripset tai setit sinne valmiiksi ja nyt mä vielä lisään vähän ripsiväriä. Mä ensin taivutan ne ja sitten mä lisään vähän ripsiväriä sinne. Ja varovasti kannattaa ottaa, ettei ne sieltä lähde liikkeelle. Nyt siellä on molemmat setit ja mä ajattelin vielä laittaa ihan kevyen luomivärirajauksen tuonne yläpuolelle, jotta se sinne sulautuu paljon nätimmin. Sinne ripsirajaan. Sä voit käyttää mustaa tai ruskeata tai mitä sä sit haluatkin käyttää. Ihan vaan kevyesti. Tältä se näyttää, vähän valaistus on huono, koska mulla on vaan toi luonnonvalo käytössä. Mutta te näette, että ne on siellä aika tasaiset ja ja sitten ne pysyy siellä niin kauan, kun sä peset ne ihan vedellä pois. Toivottavasti mä osasin edes jotenkin selittää sen, että mitenkä ne ripset sinne laitetaan. Eli tosiaan mä vielä kertaan, että jos sulla on se pohja, niin otat sen pinsetillä irti, käytät liiman kautta ja sitten laitat sen sinne ihan samassa asennossa. Ja sitten sä saat aseteltua sen sinne tosi nätisti sinne ripsivuoreen. Tosi helppo, yksinkertainen, mutta muutaman kerran ehkä vaatii sitä treenausta, että sen sinne osaa laittaa. Kiitos kun katsoit videon. Toivottavasti tykkäsit siitä ja mä pahoittelen, että tämä valaistus ja kuvakulma on vaihdellut nyt niin paljon, koska mä oon käyttänyt luonnonvaloa tämän videon aikana, niin sen takia se on vähän ollut tämmönen hyppelehtivä, joten pahoittelen siitä. Mutta kiitos mun osaltani, kun katsoit videon ja käy ihmeesti laskaunnostuven kanava. Moikka!